Hei, olen Järvensiu Dimitri. Ja minä olen Hanhivara Sirpa. Tänään näytän sinulle, miten luodaan mailbox-osoite. Ja Sirpa jatkaa. Se on tosi yksinkertainen juttu. Ensinnäkin se osoite, missä se luodaan, niin on tällainen www.mailboxdev.com. Kirjoitat vaan sinne selaimeen sen. Ja sitten tästä klikataan Set up a mailbox. Sehän on ilmainen. Eli kun meillähän tulee nyt nämä tuotteet täältä Saksan kautta, niin tänne vaan kirjoitetaan osoite, sähköpostiosoite. Tässä täytyy olla tarkkana, että se kirjoitetaan oikein. Ja Niin, koska sillä sähköpostilla sitten pääset sisään. niin, ja se täytyy olla nimenomaan oikein. Ja sitten salasana. Keksi semmoinen simppeli sanasana. Ja se töystetään tähän toisen kerran. Ja sitten name and surname tarkoittaa etunimi ja sukunimi. Ja sitten täällä kysytään, että jos sulla on yritys, niin se voit kirjoittaa tuohon yrityksen nimen, mutta tässä sanotaan type of user, eli minkä tyyppinen henkilö. Niin private person, yleensä mulla on yksityisiä, ei tarvitse sinne yrityksen nimiä laitella. Ja no, mulla on selaimessa muistaa tämän vanhoja osoitteita, pannaanpa tänne nyt tämä. Laita tähän street and number, niin siihen laitetaan oma osoite. Ja city, state, niin kirjoitan sinne Rovaniemi. Zip code tarkoittaa postinumeroa. Ja täältä on tosi tärkeää valita oikea maa. Eli silloin kun mennään Suomeen, tehdään se paketti, niin se laitetaan sinne. Ja sitten laitat puhelinnumero, niin tämä 358 on Suomen suunta. Ja sitten oma kännykän tai puhelinnumeron loppuosaan kirjoitat sitten tänne. Ja sitten hyväksyt nämä yleiset säännöt. Eli tässähän on säännöt sellaiset, että mitään laittomuksia tämän kautta ei saa tilata. Eli esimerkiksi jotakin huumeita vaikka, sinä lupaat, että et sinä tee mitään laittomuksia siellä. Ja sitten ne lähettää tänne sinun sähköpostiin tämän salasanan. Kannattaa vielä tarkastaa, että täällä lukee oikea sähköposti täällä ylhäällä ja salasana on siellä ja näin. Ja tästä sitten klikataan Set up a mailbox. Ja tässä näytetään heti täällä, että opening an account is successful. Eli se tarkoittaa sitä, että se tili on onnistuneesti avattu. Ja sitten siellä voit mennä sign in tuolta noin, kirjautua sinne sisälle. Ja tänne kirjoittaa nyt sen salasanan. Sähköpostiosoitteen eli e-mailin ja sitten password on se salasana. Noin, ja login, tästä kun klikkaat. Noin. Eli tässä nyt näkee sen, että sä oot nyt täällä sisällä. Täällä on minun nimi Sirpa Hanhivaara. Ja sitten tästä kun klikkaa My Address. Eli tämä on se osoite, joka on sinun henkilökohtainen. Ja täällä on tämä sinun ID, joka täällä mailboxissa on tosi tärkeä. Eli tässä nyt näkee, että se ID on 16281. Ja se katuosoitehan on siellä Dresnerstrasse 9 ja postinumero on tämmöinen. Kaikilla on tämä sama. Ainoastaan tämä oma nimi ja ID vaihtuu. Ja näin yksinkertaista on luoda tämä salasana tänne. Ja sitten kun sun paketti on tullut tänne, niin oikeastaan voisi ottaa, sitten siellä lataat sinne rahaa. Ja tässä on monta tapaa ladata rahaa tuonne tilille, mistä se postimaksu sitten, millä se postimaksu maksetaan. Mutta esimerkiksi nyt se kuukauden EasyShip-paketin hintahan on 20 euroa 23 senttiä. Täällä nyt näkee. Niin me palataan tollasen summan nyt sinne. Eli pay now, tuosta vaan pistetään se summa ja sitten maksetaan nyt. Ja tässä tulee vielä se osoite, että mihin osoitteeseen se on tulossa. Tämä on tämmöinen tsekkaus vaan tässä näin. Sitten klikataan täältä keltaisesta PayPalista. Klikkaa tosta noin, eli mä haluan maksaa luottokortilla sen. Niin mä klikkaan tuosta. Näin, ja se tässä näkyy, että täällä näkyy, että nimittäin se otetaan se 20-23 plus pieni siirtomaksu,
Se on pieni osa sitten. Tässä nyt menee 81 senttiä sitä siirtomaksua. Ja koska mulla on täällä jo vanha osoite ja mulla on täällä PayPal-tili, niin minun ei tarvitse sitä luoda, mutta sinä voit luoda ihan oman tilin. Minä en sitä rupea näyttämään tässä yksinkertaisesti, vaan luodaan se tili. Ja sitten maksetaan sillä luottokortilla se maksu. Ja jos sinä haluat sitten, sinä lisäät sitten sinne sen luottokortin, mikä numero se onkaan, niin täällä kysytään card number, tänne kirjoitat kortin numeron, se mikä se on se sarja sulla, siinä mennyt leikin, tässä nyt se meni väärin, kun se ei anneta. Mutta kuitenkin tänne kirjoitat, että näillä korteilla voi maksaa sen. Ja tässä on kuukausi ja sitten vuosi, miten sulla on voimassa se. Ja sitten sieltä kortin takaa otat nämä viimeiset 3 numeroa. Ja sitten mikä on sinun kortin osoite? Se pitää olla tarkasti. Eli jos se on kirjattuna siihen osoitteeseen, missä sinä asut, se on ok, mutta jos se on johonkin toiseen osoitteeseen, vaikka työosoitteeseen tai yrityksen osoitteeseen, niin silloin se kortin oikea osoite on tosi tärkeä. Eli tässä kysytään etunimiä, sukunimiä, sitten tänne pannaan katuosoite, siinä on 2 mahdollisuutta laittaa 2 riviä niitä osoitteita, kaupunki, sitten tuohon ei tarvitse laittaa mitään, postinumero ihan normaalisti, puhelinnumero ja sähköposti. Ja sitten maksetaan. Kuvitellaan nyt, että ollaan siirretty se raha Pay. Tuosta nyt on maksettu sieltä luottokortilta tänne. Niin se raha siirtyy tänne kredittiin. Täällä on tämmöinen kreditti. Ja sitten kun se on se maksu mennyt, se menee oikeasti välittömästi sinne. Niin se näkyy täällä se summa. Mä nyt en lataa tänne rahaa, kun mulla ei ole täällä pakettia tulossa. Sitä ei tarvitse välittömästi heti ladata. Ja sitä ei tarvitse tarkkaa summaa tietää, nimittäin tänne jää sitten sitä rahaa jemmaa. Ja sitten kun sun paketti on tullut, niin täällä lukee Receive Shipments, mutta mä ohjaan sen sitten seuraavassa infovideossa, että miten se tehdään, miten se klikataan. Mutta näin yksinkertainen on tämä luoda tämä osoite. Nyt me menen pois täältä. Eli se ei maksa mitään tämä osoite täällä näin. Ja se systeemihän meillä on sillä tavalla niin, että yritys lähettää ne tuotteet tuonne mailboxiin ja se käytät sitä sitten osoitekenttänä. Mutta me kiitämme sinua tästä opastuksesta sitten, että olet käynyt katsomassa tämän näin. Niin oikein hauskaa iltaa sinulle. Kiitos.